No Andy Alapotku podcast tässä taas, terve. Tällä kertaa yksi ainoa aihe, eli viime perjantaina ollut Helsingin King of Kings. Siihen keskityn tänään. Tänään nytten kokonaan. Siellä oltiin, meillä oli kolme ottelijaa, jotka otti yhteensä 4 matsia ja muuten 12 matsia yhteensä. Tosi mahtava tapahtuma. Isoin ja tärkein potkunyrkkeilytapahtuma mun mielestä, mitä Suomessa on koskaan ollut. Fiilikset sen mukaiset. Se oli lisäksi mukava huomata, että siellä tuli useampikin henkilö kertomaan, että on näitä podcasteja kuunnellut ja tietysti antaa motivaatiota näitä tehdäkin. Et näissähän nyt ei, kuuntelijamääräthän näissä ei ole mitenkään valtavia, että puhutaan parhaimmillaan joistain sadoista, mutta nämä nyt ei ole varsinaisesti tarkoitettukaan millekään isolle yleisölle, että en yritä Joe Roganin kanssa tässä kilpailla, enkä edes ylilyönnin kanssa, että nämä on niinku selkeästi suunnattu lajiväelle, että varmaan aika harva semmoinen näitä kuuntelee, joka ei jotain kehälajeja ihan aktiivisesti reenaisi ja olisi mukana niissä, niin enempi haluan kuljossa keskittyä niinku laatuun kuin määrään, että silleen nämä on suunniteltukin. Mutta mennään itse tapahtumaan sitten. Mulla jäi itellä toi punnitus pois. Meillä oli lennot, tuli sitten niissä oli vähän viime tippaan saatiin, niin me tultiin vasta silloin torstai-iltana Helsinkiin, eli meillä oli videopunnitus täällä Oulun päässä, ja et ei ollut siksi ei oltu siinä pressitilaisuudessa ja muissa, niin mä en osaa niistä sen enempää kertoa. Mutta mennään itse tapahtumaan sitten. Eli lähden käymään matseja läpi alusta lähtien. Eli siinähän oli ensin tämä naisten matsi, eli Satu Mykkänen vastaan Krista Padu Virosta. Oikein hyvä tämmönen avausmatsi, että siinä oli Satuhan tosi taitava ja oli selkeästi taitavampi kuin tämä virolainen Krista. Ja vei sen matsin ihan selkeästi. Mä itse olin vähän ennakoinut, että tämä Krista onnistuisi enemmän vaikeuksia tuottamaan, mutta Satu kyllä niin kuin hoiti hommansa aika lailla täydellisesti. Siinä oli hyvä huomata, katoin heitä, kun siihen olivat just menossa, niin siinä tosi hyvä fiilis tuntui olevan Satulla, ja Marttinetsihän tämä nauratteli kaikilla vitseillä ja muulla, että siinä oli ihan, että siellä ei tosiaan haettu mitään badass-meininkiä, vaan hyvällä fiiliksellä kehää, ja näkyy myös sitten tosiaan siinä niin kuin kehän ilmeessä, että siellä oltiin tultu pitämään hauskaa ja fiilis sen mukainen, niin todella niin kuin ilosta ottelemista Kristalta, Skorjan Satulta. Ja tämä Krista ei käsittääkseni mitenkään niin kuin huonona ollut, että ihan tyytyväisiä olivat matsiin, paremmalle hävisivät, niin ei siinä niin kuin sen kummallisempaa. Joo. Sitten oli meidän ottelu. Mä jouduin tämän katsomaan itse asiassa sitten striimiltä myöhemmin, koska mä olin itse sitten poikia huoltamassa samaan aikaan. Et mä en ollut itse kuulemassa tää Abdi Farah Khalif vastaan meidän Alireza Aholmi. Tämähän oli vähän rikkonainen ottelu. Siinä tuli nivusin potkuja vähän turhankin paljon, ja ne vähän rikko sitä ottelun rytmiä. Vauhikas otteluhan oli, Abdi sen vei kyllä, hän on kokeneempi, ja oli varmaan niin kuin lähtökohtaisestikin ennakkosuosikki tähän matsiin, ja otti omansa, että ei mitään, parempi voitti tällä kertaa. Olin muuten yleisesti ottaen alisuoritukseenkin ihan tyytyväinen, että ei niinku millään tavalla epäonnistunut hänkään. Eli hyvä matsi, saatiin ammattilaisdebyytti Alille, ja varmasti tulee jatkamaan. Alihan oli hän on nyt ottelemassa itse asiassa tänä viikonloppuna sitten Vaasan kansallisissa, että et ei ainakaan tullut mitään sen kummallisempia kolhuja hälle. Sitten päästiin turnausmatseihin,
Ja tuota, nämähän oli tuota, tasollisesti hyviä, eli tuota, siinä oli ensin Laurin matsi, se otteli tätä Darius Skocekia vastaan Puolasta, Skocek 34-vuotias veteraani. Silloin on ollut taukoa, se selvisi meille sitten tuota, käytiin juttelemassa, niin sillä on ollut polvivamma, niin se ei ole siksi 2015 edellinen matsi, mutta tuota, on reenannut, oli ihan hyvässä iskussa, että tuota, tämä oli tässä Skocek, oli itse asiassa kovempi kuin mitä mä odotin, että tuota, et sen huomas, että kaveri teki kyllä niin kuin kaikkensa, otteli jokseenkin sillä tyylillä, kun me odotettiinkin, eli tuli niin kuin prässäs voimakkaasti eteenpäin, mutta tuota, Laurilla sen verran parempi liike ja tuota, tietysti ulottuvuusetu aika reipas siinä, että siinähän oli varmaan niin kuin ainakin 10 senttiä, ehkä ylikin ulottuvuusetua, niin tuota, ja hyvä liike, niin sillä tuota sai aika hyvin sen, että tuota, et ei mun mielestä ne ollut minkäännäköisiä vaikeuksia. Et tuota, ja ainoa, niin, no tietysti se, että Laurille tuli paha vekki, tai paha vekki, mutta vekki kulmaan kuitenkin, ja sitten tuli verta. Me saatiin se onneksi tukahdutettua siinä, että se oli niinku se, oikeastaan se suurin ongelma siinä. Mutta muuten teknisesti niin tuota, vaan sen verran parempi ottelija Lauri oli, että hoiteli sen. Tuota, sitten tuli Pokin ja Janis Freemanisin matsi. Ja tuota, Pokkihan oli tässä aika jäätävä. Tuota, oli niinku todella kovaa suorittamista. Siinä kävi, mä juttelin Freemanisin kanssa sitten tuota, matsin jälkeenkin ja havaitsin sen kyllä jo siinä heti tuota, alussa, että tuota, se ihan ensimmäinen lyönti, minkä Pokki teki, niin osui todella hyvin. Se oli etukään yläkoukku, hänhän on vasuri, niin silloinhan se etukään yläkoukku tulee sieltä kaverin etukään yli, ja tuota, sillä osui leukaan, ja niin että tällä Janiksella lähti tuota, vähän lumet katolta ja jalat veti siksakkia. Et siinä huomasi selkeästi, se ei koskaan palautunut siitä, että se vaikutti ihan, ei sen liikkuminen ollut ollenkaan sellaista, mitä se oli esimerkiksi Lauria vastaan otellessa. Ja tuota, et se niinku periaatteessa yhdellä lyönnillä mun mielestä ratkaisi sen matsin, vaikka se ei siihen vielä pyörtynyt. Mut tuota, joo, et siinä, sen jälkeenhän se oli niinku ihan yhtä maalia, sitten kun Pokki on kuitenkin aika paljon isompi kuin tämä Freemanis, niin tuota, siinä sitten pääsi niinku jyräämään. Se ei oikein hyvä se Freemanis ole tuota klintsissä, että se veti vähän lantiota taaksepäin ja sitten Pokin polvet niinku, oli sen jälkeen aika myrkkyä, niin kuin nyt voi ajatella, miten siinä käy. Et tuota, sitten tosiaan, niin tää tuota, no sehän kävi luvulla sitten toka erässä tämä latvialainen ja meni lattiaan ja tuota, sitten tuli sieltä ylös. Sitten siinä tuli tuota, niin kuin flash knockdown periaatteessa, eli tuota, nousi saman tien ylös, siitä ei laskettu lukua ja sitten heti uudestaan samanlainen ja sitten tuomari pisti poikki. Et tuota, no siitä on joku, että ehkä se oli niin kun, jos ajattelee sitä viimeistä lyöntiä, niin siihen suhteessa suht aikainen keskeytys, mutta toisaalta, että kun siinä oli käyty jo lattiassa ja se oli muutenkin niin kuin ihan yhtä maalia, niin tuota, mun mielestä niin kuin oli, että siinä olisi vaan käynyt sille Janikselle huonommin hyvinkin nopeasti, niin tuota, itse en ainakaan tätä keskeytystä niin kuin halua kritisoida millään tavalla. Mutta Pokki oli todellakin, niinku, sai varmasti niinku, tosi hyvän boostin tästä. Ja tuota, se täytyy tosiaan niinku, sanoa, että se Freemanis on todellisuudessa huomattavasti parempi kuin mitä tämän matsin niinku, perusteella voisi luulla. Et tuota, et hän ei niinku, että tuossa näytti että tuota, olisi niinku, täysin altavastaja. Mutta veikkaisin, että tuota, tämä Freemanis esimerkiksi voittaisi tämän Darius Skocekin Laurin vastustajan, että tuota, et häntä ei kannata niinku aliarvioida ollenkaan, jos tulee tulevaisuudessa näette häntä, eli tuota, siinä oli tosiaan niinku tuota,
nimenomaan poki hyvyyttä se, että sai eka lyönnin heti perille ja siitä sitten jatkoi ja hoiti homman kotiin. Joo, sitten viides matsi. Kurttila Henri meiltä vastaan Timo Venäläinen Lahdesta. Tämähän meni yleisesti ottaen niin, että Timppa vei niin kuin ottelun alkua ja sitten Henri käänsi sen ja voitti sitten haja-äänin. Ja käytännössä siinä alussa oteltiin niin kuin pitemmältä etäisyydeltä. Me oltiin vähän niin kuin ajateltu sitä niin, että Henkka pystyy sieltä kauempaa paremmalla liikkeellä sitten nopeudella viemään sitä, mutta Timo otteli mun mielestä todella hyvin ja hän sai, kun otti itse aloitteet, niin sitten Henkka päässyt siihen kuittaamaan ja Timo vei sitä alkua. Et sittenhän siinä tehtiin taktiikan vaihos ja Henkka rupesi prässäämään sitä. Sitten kun hän on vahvempi ja myöskin aika nopea käsistään ja sillä prässillä sitten onnistu, kun sai itselle aloitteet, niin sitten viemään matsin loppua. Tuossa huomaa niin kun se styles makes fights, eli että oikea-aikainen taktiikan muutos, tietysti se olisi kannattanut niin kun aloittaa heti alusta lähtien sillä pressaustaktiikalla, mutta tosiaan siinä oltiin siinä uskossa, että vähän veisi tosiaan sieltä kauempaakin. Mutta meidän kannalta loppui hyvin, kaikki hyvin, mutta aika tiukoille meni ja oli hyvä matsi mun mielestä. Niin kuin molemmilta hyvää suorittamista. Sitten kuudes matsi. Leinon Sami Krestiltä vastaan Liettuan Matas Pulttaratsinskas. Tässä matsissa tämä alkoi tämän liettualaisen Pulttaratsinskasin kannalta tosi hyvin. Eli hän oli niinku tämmöisessä liikkeessä lyöntipelissä silmältä ja silleen parempi ja sai enemmän osumia, vei sitä matsia niinku kaksi erää aika selkeästi. Sitten mun mielestä tosi hyvä taktiikan vaihdos sieltä Krestin kulmasta. Olettaisin, että tämä on Plumin Mikon joku spesiaali, koska mä oon hänen ottelijoittensa nähnyt ennenkin käyttävän tämmöistä taktiikkaa. Eli tuli voimakkaasti siihen aina polvella, kädet haltuun, kova polvi, sitten työntää kaveri irti ja uudestaan ja tällä niin kuin prässää ja vyöryttää sitä vastustajaa. Ja sillä Sami sai niin kuin tämän viimeisen erään vietyä itselleen, mutta ei riittänyt tosiaan voittoa. Eli totta kai kun kaveri vienyt kaksi erää 10-9, niin se ei se yksi erävoitto sitten vielä kesää tee. Mutta ehdottomasti oikea taktiikka. Ja tämä on mun mielestä muutenkin näihin King of Kingsin sääntöihin erittäin hyvin soveltuva. Eli tätä kannattaa varsinkin tainyrkkeilytaustaisten ihmisten, jos mietitte, niin tämä on mun mielestä paljon parempi kuin se, että yrittää ottaa niinku sen hyvän klintsin ja siitä vetää, koska siitä ei yleensä siitä, että jos saa hyvän klintsin, niin siinä ei ole aikaa, siinä ei saa kuitenkaan kuin se yhden polven vetää. Ja sitten muutenkin siinä helposti käy niin, että siinä tulee tuomarin väliin ennen kuin sä pääset mitään ja pahimmillaan saat niin kuin sitomisesta varoituksia. Mutta tämä oli niin kuin ehdottomasti se oikea tapa käyttää niitä polvia, mitä Sami teki tuossa. Niin se kannattaa katsoa se matsi siltä osin. Sitten turnausfinaali, Lauri vastaan Pok. Tässä Pokki tuli tosi hyvin niin kuin ekaan erään, oli varmasti saanut tyrmäysvoitosta boostia. Ainakin itse on niin kuin, kun itse on otellut, niin koskaan ei ole niin helppo lähteä matsiin kuin silloin kun sä oot vetänyt kaverin kesken. Ja oli niin kuin ihan liekeissä alussa, että eka erää ihan selkeästi Pokille. Sitten Lauri pääsi mukaan siihen, että mun mielestä Lauri vei niin kuin viimeiseen erään omasta mielestä vei
toka erä todella tasainen. Ja se viimeinen eräkään ei ollut mikään niin kuin, todellakaan yhtä maalia, että siinä oli molemmilla tilanteensa. Mä itse odotin, että sieltä tulisi ekstra erä, mutta en mä mitenkään sitä kritisoi, että tämä meni pokille. Et se alku oli pokilta vahva ja hyvää suorittamista muutenkin häneltä, ja hänellä oli myöskin paikkansa niissä kolmosessa ja varsinkin kakkoserässä, niin siinä muuten huomaa nämä selostajat mun mielestä siinä striimissä, niin varmaan sen takia, kun pokilla oli hyvä aloitus, niin sitten tavallaan niin kuin, ehkä vähän enemmän hehkuttivat hänen suorituksiaan niissä viimeisissä erissä. Mutta ihan oikein hän näkivät, että voitto pokille tuli sieltä. Ja tosiaan siinä pitäisi olla sitten pokille MM-ottelun paikka. Eli siellähän mestarina on Stanislav Renita, mutta hänestä on vähän niin kuin, onko tietoa siitä, että aikooko hän puolustaa sitä titteliään, että keskittyykö hän muihin matseihin siellä Moldovassa niin kuin omiensa kanssa, vai puolustaako hän sitä. Ilmeisesti jos hän ei sitä puolusta, niin semmoinen kaveri kuin Igor Osinin, joka tuolla Vilnan King of Kingsissa, missä Lauri oli kans mukana, hän otteli siellä voitti matsinsa, niin hän olisi ilmeisesti se, jonka pitäisi eli hän on käytännössä nytten niin kuin rankin kolmonen, eli siinä on tällä hetkellä, siellä muuten tuli rankingit päivitettiin kans King of Kingsin nettisivuilla, eli cockfights.com, sieltä voitte käydä katsomassa Fighters-kohdasta. Eli siinä on nyt rankingin järjestys se, että Renita on tosiaan mestari, Pokki on rankin ykkönen, Lauri rankin kakkonen ja sitten tämä Igor Osinin rankin kolmonen. Niin ilmeisesti tämä Igor Osinin olisi sitten se, jonka kanssa sitä otellaan avoimesta tittelistä, jos tämä Renita luopuu sitä tittelistä. Mutta saa nähdä. Osinin uskoisin, että Pokki pystyy hoitelemaan, että Renita on kovempi. Ja se on kova vastus ihan kelle vaan. Mutta ei mahdoton, että kyllä sekin Pokki voitettavissa on. Sellainen mun mielestä oli todella tasokas tämä turnausfinaali, että ei mun mielestä maailmassa semmoista organisaatiota olekaan, mihin tämä ei kelpaisi, ihan sama onko Kunlun Fight vai Glory vai One FC vai mikä, niin tämän tason matsi voisi olla ihan missä vaan. Eikä kukaan niin kuin ihmettelisi, että mitä nämä jatkat täällä tekee. Joo, eli tämä oli se Heroes Series, eli periaatteessa esikortti. Ja tämähän tuli sieltä cockfights.tvstä striiminä ja loput ottelut sitten RuutuPlussalla. Eli joku ihmetteli sitä, että miksi nämä on näin niin kuin lähekkäin tavallaan toi finaali. Että miksi se finaali ei ollut niin kuin esimerkiksi matsi 11, eli siellä Danielin MM-ottelun edellä. Niin se johtuu nimenomaan siitä, että nämä niin kuin televisioidaan kahtena eri osana. Ja vähän samaan tapaan kuin UFC:ssä on niin kuin se esikortti tulee Fight Passilta, kun se tulee, ja sitten pääkortti tulee nykyään ESPN:ltä, tai miten ne meneekään, mutta ne menee kuitenkin kahtena eri. Olettaisin, että tähän on taloudelliset syyt, että se on organisaatiolle kannattavampaa myydä se televisiointioikeudet näin. Katsojan kannaltahan se ei tietenkään ole kauhean hyvä ratkaisu. Ja tiedän, että UFC:stäkin ihmiset niin kuin, mieluumminhan sen totta kai, niin kuin, että mä maksan yhden jutun ja näen sieltä kaiken, niin se olisi tietysti niin kuin katsojalle helpompi. Mutta koska se nyt on tosiaan täällä ja se on UFC:ssä, niin varmaan se on sitten niin kuin organisaation kannalta järkevämpi taloudellisesti tehdä näin. Et en tietenkään tunne näitä kuvioita, mutta en niin kuin muuta selitystä en tälle
tälle ratkaisulle keksi. Mutta sen takia se tosiaan oli, että se on niinku tavallaan se koko turnaus käytiin siinä ensimmäisessä osassa. Koska siitähän se olisi vähän niinku hassua, että jos sä katot jostain vaan sen ensimmäisen osan, niin se jäisi kesken se turnaus. Tai jos sä katot viimeisen osan, että mistä nämä jätkät nyt tuli, että mitä nää, miten niillä on tapahtunut siellä ennen, että sä näet sen koko jutun siinä, että se tässä on niinku taustalla. Joo, sitten tänne pääkortille, eli siinä oli pääkortin ensimmäinen matsi, eli 8 matsi, savolaiset Tommi vastaa Raimondas Avlasevicius Liettuasta. Tämä Raimondas on käsittääkseni tämän Sergei Maslobojevin, eli valmennettava, joka on Liettuan vuoden urheilija viime vuonna ja King of Kingsin alle 93 mestari ja amatöörien maailmanmestari, voitti amatöörien maailmanmestaruuskisoissa Alex Pereira, joka on tällä hetkellä Glory hallitseva mestari. Ja että hänellä ainakin niinku reeniolosuhteet pitäisi olla kunnossa. Ja tämä olikin kova tämä Raimondas. Mä olin itse odottanut, että Tommi veisi tätä, mutta siinä kävi tietysti vähän samantyyppinen tilanne kuin tuossa Pokin ekamatsissa. Eli tämä Raimondas niin löi Tommi hanurilleen siihen kanveisiin heti niin kuin ihan alussa. Ja se tietenkin tämmönen hankaloittaa sitä, että vaikka kaveri nousi sitä ihan hyvin, niin se vaikuttaa kuitenkin kaikkeen hermotukseen ja sellaiseen, kun sä oot käynyt lattiassa, niin se ei varmaan näkyy siinä matsin niin kuin jatkossa myöskin. Ja Tommillahan on aikaisemminkin ollut että tämä ei ole niin kuin eka kerta, kun hänet on tyrmätty, niin kannattaa varmaan miettiä sitten reenaamisessa sitä, että analysoida tarkkaan, että mistä nämä johtuu, minkälaisessa tilanteessa nämä tulee ja korjata ne syyt, mitkä tähän johtaa. Mutta siellä on Hakulisen Markus, entinen Euroopan mestari valmentamana, niin varmasti osaa nämä analysoida. Että siihen kannattaa varmasti kiinnittää huomiota. Mutta joo, tämä Raimondas vei sitä matsia ja Tommi pahasti väsähti sitten ihan lopussa. Ja siinä tuli sitten en nyt muista mitkä lyönnit oli, mutta kuitenkin niinku kova lyönti, josta varmaan vähän niinku valot jo pystyssä. Ja sitten vielä jatkolyöntejä ja Tommi kuukahti siihen aika pahasti. Pahasti sitten ihan matsin lopussa, että siinä oli varmaan joku 10 sekkaa enää kellos jäljellä. Mutta se olisi mennyt kyllä pisteellä joka tapauksessa tälle liettualaiselle Raimondas Avlasevicsiukselle. Voisin tässä vaiheessa mainita tosiaan siitä, että tämä on mun mielestä niin kuin King of Kingsissa kuitenkin, vaikka en tietenkään niin kuin pidä hyvänä sitä, että Tommi pyörtyi, mutta se on mun mielestä hyvä, että tuodaan niin kuin kilpailullisia matseja, että myöskin vieraskehäläiset voi voittaa sekä pisteen että tyrmäämällä, niin tämä on mun mielestä niin kuin, tekee tämän yleisön kannalta niin kuin äärimmäisen hyväksi ja myöskin ottelijoiden kannalta hyväksi, koska mun mielestä tämmöiset matsit, että keskimäärin suomalaiset voittaa enemmän, mutta kuitenkin jokainen joutuu käytännössä niin kuin tekemään ihan täyden päivätyön voittaakseen ja osalle tulee tappio, niin tämmöiset ottelijoina niitä kehittää hirveän paljon enemmän kuin se, että sinne tuotaisiin jotain aivan jäätäviä säkkejä, joita voisi sitten vaan kurittaa miten huvittaa. Ja sitten matsi numero 9. Korventauksen Niko otteli liettualaista Mantas Krupliauskasia vastaan. Ja tämä matsi oli kyllä niinku semmoista päähän lyömistä, ettei mitään rajaa. Täällä Mantas Krupliauskasilla on ehkä maailman kovin pää. Siinä oli niinku aivan
aivan niinku käsittämättömiä koppeja otti, ja siinä otti kyllä Nikokin sitten koppeja varsinkin sitten loppua kohti, että siinä oli Niko vei sitä alussa, oli pikkusen isompi ja sitten ehkä niinku teknisempi ottelija, mutta tämä oli todella kova tämä Manttas Grubliauskas, ihan kivipäinen kaveri ja tuli vaan ja löi ja löi ja löi ja aina sieltä tuli sitten kovia osumia ja siinä oli koko ajan niin kuin ilmassa se, että kumpi pyörtyy. Siinä ei kyllä niin kuin huvittanut kauheasti tauolle lähteä tässä vaiheessa. Ja siinä oli Nikolta pari hyvää just, että otti kiinni jalasta ja veti nurin, että ne oli aika näyttäviä suorituksia kans sitten. Mutta tämä meni, kyllä se meni kaikin tuomariääni, niin en muistanut ensin, mutta kyllä joo, meni kaikin tuomariääni niin sitten Nikolle kuitenkin, mutta oli todella jännä ja tasainen ja kova matsi, että siinä toki kannattaa niinku miettiä, että eihän tuommoisten matsien ottaminen niinku kauhean terveellistä ole, se on ihan selvä asia, mutta yleisön kannalta niin kuin erittäin viihdyttävää, että ja toivottavasti tämmöistä, että siinä ei aika niin kuin varmisteltu yhtään tuossa. Sitten kymppimatsi, Ali Toimori vastaan Tomasz Samuslowski, Puola. Tämä Samuslowski oli sarjaa alempana, hänet on rankattukin siellä kahdeksanneksi niin kuin 7-1 kilosissa, otteli nyt siis 7-7. Ja Alihan vei tätä kaksi erää, niin kuin, et 10-9 eriä mun mielestä selkeästi. Sitten viimeinen erä, niin alkoi vähän väsyä. Siinä oli vähän tällä Alilla, niin siinä näki, siellä oli leuka pystyssä aika pahasti niissä hyökkäyksissä. Ja, no sitten viimeisessä erässä, niin olisiko mitä minuutti vai puoli minuuttia ollut erää jäljellä, niin tämä polakkihan vetäisi Alin lattiaa. Ja se näytti jo siltä, että meneekö tämä kesken tähän, että oliko se tyrmäys, mutta Ali pääsi kuitenkin ylös siitä ja onnistui sinnittelemään loppuun asti, että siitä kyllä tsempit, että siinä oli niin kuin todella paha lattian lyönti ja onnistui siitä nousemaan ja meni sitten hajaäänin Alille. Mä itse luulin, että tästä tulisi ekstra erää, että 10-9 ja sitten 10-8 vastapuolelle, mutta olisiko sitten annettu 10-8, että oli kyllä hyvää dominointia siellä alkuerissä. Se meni tosiaan hajaääni niin sitten tälle Alille, mutta oli vauhikas matsi. Ehkä ei kovin tekninen, mutta vauhtia kyllä riitti tässä ja vaarallisia tilanteita. Sitten co-main event, eli Christopher Björkskog vastaa Daniel Kauduk Virosta. Mähän hehkutin tätä matsia niin kuin tuossa ennakkopodcastissa, että tästä tulee aivan mahtavaa. No ei tullut, että tämä oli niin kuin katsojan kannalta aivan kauhea antikliimaksi. Että niin kuin yleisöviihteenä varmaan niin kuin illan huonoin matsi. Enkä halua tässä nyt kritisoida kumpaakaan ottelijaa siitä, että siinä krasti varsinkin, koska hän nyt voitti tämän, niin sehän on kuitenkin urheilijan ensimmäinen tehtävä, että hän voittaa sen matsinsa. Ja siinä pitää olla jo aika hyvä, että pystyy sitten niin kuin, voitan sillä tavalla, että se on viihdyttävää. Mutta lähtökohtaisesti matsita pitää aina voittaa kuitenkin. Niin ja näin kävikin, eli siinähän tämä Kauduk osoitti kyllä sen vaarallisuutensa, eli sieltä tuli eka erässä varsinkin kaikenlaisia tosi kovia voimakkaita hyökkäyksiä, mutta sitten Krasti haki klintsiä sitten siitä ja siitä polvea, ja no sitten tämä Kauduk puolusti sen käytännössä kääntämällä selkää ja menemällä tahallaan maahan ja
muutenkin niin kuin tämmöisellä tavallaan ottelun välttelemisellä. Ja siitä tuli sitten varoituksia. Siinä Krastikissa ei muistaakseni varoituksen niin kuin sitä klintsistä, että hänkin sitä käytti niin kuin ehkä turhan paljon putkunyrkkeilymatsiin, mutta sitten tämä Daniel käytti kyllä vielä enemmän näitä just selän kääntämisiä ja muuta, ettei nekään ei ole niinku sallittuja, niin se oli niinku varsin viimeiset kaksi erää niinku oli aika kauheata katsottavaa, mutta joskus vaan käy näin, että että tyylit ei matsaa, taktiikat ei matsaa niinku toisinsa yhtään, ja sitten se tulee niin kuin tosi huonon näköiseksi se itse otteleminen. Jo sit tosiaan juttelin vielä Krastin kanssa tästä jälkikäteen, ja hänhän on nyt ollut siellä FA Muay Thai Groupin salilla treenaamassa koko kevään. Sano 2,5 kuukautta on niin kuin reenannut silleen, että on tyyliin 1,5 tuntia päivässä vetty klintsiä, ja tämähän on tunnettu niin kuin klintsisali, tämä FA Muay Thai Group, niin se totta kai niin kuin, varmaan johtaa siihen tämmöinen valmistautuminen, että ottelussa se klintsi myöskin korostuu sitten, että niin ottelet kuin harjoittelet, näinhän sitä sanotaan, ja se näkyy tässä, että jos taktiikka on tuo, niin varmaan niin kuin Krastin parhaat edellytykset tainyrkkeilyssä on pärjätä. Et en tiedä, ollaanko häntä nyt valitsemassa MM-joukkueeseen sinne, vai mikä on tilanne, mutta hänellä oli se niin kuin kehittynyt aivan kauheasti siitä, mitä se on aikaisemmin ollut se klintsi, niin ei vaan päässyt tässä näillä säännöillä sitä oikein hyödyntämään, niin mielellään näkisin hänet taikehässä sitten niin näkisi, että minkälaista jälkeä siellä tulee. Et se on varmasti se mihin että jos tuolla harjoittelee, niin se on varmasti se tainyrkkeily, se mihin kannattaa sitten matseissa keskittyä. Joo, sitten vielä pääottelu, MM-titteliottelu. Edellisestä minkään liiton MM-titteliottelusta taitaa olla 2013, kohan on viimeksi Suomessa oteltu potkunyrkkeilyssä. Ja nyt sitten heti 6 vuoden kevyen tauon jälkeen niin tittelipelissä. Ja eli Daniel Forsberg vastaa Raimonds Aukstikalnis Latviasta. Ja tämähän oli tasainen matsi ja todella kova matsi, että siinä niinku tuntui, että siinä vuorotellen kaverit väsähti, että kolmoserässä näytti jo, että tämä latvialainen alkaa olla menneen talven lumia, ja sitten taas loppua kohti, niin lopussa Daniel oli aivan poikki, ja se on toi viisi erää ja sitten minuutin erätauoilla, että klassiset tainyrkkeilymatsit, ammattilaismatsit, että kun ne on viisi erää, mutta siinä on 2 minuutin tauot, niin ne tekee sen aivan erilaisiksi, varsinkin jos 2 ekaa erää vähän tunnustellaan, niin tämä on niinku urheilusuorituksena, kun tässä haetaan heti alusta lähtien niin kun kaveria on ulos, niin kyllä se on se 5x3 minuuttia, niin se on pitkä aika olla siellä kehässä. Siinä saa tosiaan sitä kuntoa olla, ja jätkät ei niin kun mitenkään varmistellut siinä alkuerissä, vaan siellä lyötiin jo ihan niin kun miestä kunnolla, ja siinä oli molemmilla paikkansa, mutta mä olin itse kyllä sitä mieltä, että Daniel oli koko ajan siinä johossa, ja olin niin kuin siinä käsityksessä. Et siinä täältä ulkomaalaisilta on kuullut, että joku olisi ollut sitä mieltä, että tuomio olisi mennyt väärin, mutta itse kyllä näin niin kuin koko ajan Danielin olevan johdolla, ja odotin siinä vaiheessa, kun tuomiojulistus tuli, niin mulla ei ollut niin kuin mitään epäilyksiä siitä, etteikö Daniel olisi sitä voittanut. Mutta siinä oli tosiaan, Daniel ei ehkä otellut ihan parhaalla tasollaan, että hänellä jäi potkut
potkut pois siitä, varsinkin alapotkut, että niillä olisi ehkä sen homman voinut niin kuin helpommin hoitaa, kun olisi niitä alapotkuja viljely enemmän, ja koska ne osuu kuitenkin tosi hyvin, varsinkin se niin kuin etujalan alapotku, eli kun Danielhan on vasuri, niin hän sai sinne etujalkaa niin kuin ulkopuolelle vettyä omalla etujalalla niin ja kovia osumia, niin niitä kun olisi vain enemmän tehnyt, niin olisi varmaan ehkä matsi ollut sitten helpompi, että nyt siinä varsinkin loppueriä kohti se tahtoo olla, että se oli niin kuin semmoista nyrkkeilyä polvipotkuilla, semmoista lajia ei muuten olekaan, mutta se on, itse käyttää joskus harjoituksissa sitä, että on pelkät kädet ja polvet, mutta tuntui vähän, että siinä ei kumpikaan niin kuin hirveänä potkinut. Ei myöskään tämä Austikallis ei potkinut. Hänhän on yleisesti just semmoinen, että vetää niin kuin lyöntisarjat, potkaisee alapotkuun, mutta varmaankin ensinnäkin siksi, että Danilo on vasuri, niin tietysti vaikeampi osua sinne sillä alapotkulla, ja toiseksi tietysti se, että kun Daniel lyö aika kovaa, niin siinä on aina sitten vastaiskun paikka, jos niitä lähtee varsinkin vasuriin niitä alapotkuja kovin viljelemään. Mutta varsinkin kun on kyse tittelimatsista, niin silloinhan niinku ehdottomasti tärkeintä voita. Eli ja sen Daniel teki. Eli haki tittelin Suomeen ja kun sä oot hallitseva mestari, niin sittenhän sulla on tietenkin se sun tilanne on aika hyvä niinku siinä organisaatiossa. Että sulle on vähän niin kuin puoli pakko tarjota niitä matseja, että se homma saa jatkuvuutta ja tietysti se tittelin arvo pysyy, että kun siitä kilvoitellaan ja sitä puolustetaan, niin varmasti niin kuin Danielin uran kannalta tärkein matsi ja tärkein voitto, mitä hän on saanut, ja tosiaan kotiyleisö edessä niin aivan mahtava juttu kaikin puolin. Sellaisia oli matsit. Noin yleisesti niin matseista. Siinä oli ehkä niin kuin, teknisesti jos miettii, niin siellä oli ehkä siellä esikortilla niin kuin enemmän hyviä teknisiä matseja kuin pääkortilla, että se oli silleen vähän, tietysti tähän nyt vaikuttaa se, että siellä oli niin kuin, 3 parhaasta suomalaisottelijasta 2 otteli siellä esikortilla, ja sitten tietysti heille oli niin kuin tasoissa vastustajat hankittu, niin tämä tietysti vaikutti, ja sitten ottelivat keskenään, niin tietenkin tekee sitä, että mutta se on tietysti hyvä, että se erosseriisin taso oli myöskin hyvä, että silleen, että siellä ei ollut niinku, myöskään valittamista siitä, että se yleisesti oli mun mielestä, niin kuin, mä pikkusen pelkäsin sitä, että suomalaisissa varsinkin amatöörikisoissa näkee vähän sitä, että otetaan semmoista nättiä pisteneppailua, että nätti varma pistevoitto pois, niin siitä ei kyllä tarvinnut, että siellä kyllä painettiin nyt niin kuin suomalaisella sisulla ihan kunnolla ja otettiin ja annettiin, että matsit oli sellaisia, että niitä niin kuin oikeasti vitti katsoa, että siinä oli tosi monessa matsissa niin kuin ilmassa se tyrmäys. 2 matsia tosiaan päättyi tyrmäykseen, mutta tosi monessa muussakin oli, niin kuin, että kumpi keikahtaa, että sehän on kuitenkin niin kuin jos puhutaan niin kuin yleisöviihteenä olevasta kamppailu-urheilusta, niin sehän siinä on niin kuin nimenomaan, ei välttämättä se itse tyrmäys, mutta se justiinsa, että siinä on koko ajan se jännitys, että pyörtyykö jompikumpi, niin sehän siinä on niin kuin se juttu, mikä yleisöä vetoaa, ja sitä kyllä näissä matseissa saatiin sitten. Tuomareista oli hyvä, kun oli sekä potkunyrkkeily että tainyrkkeily tuomareita siellä, ja molemmista saatiin
tuomareita sinne ja tuota, se oli niin kuin hyvä, että tuota, oli, että liittojen puolesta tämä sopii niin kuin molemmille ja tuota, se on, koska mun mielestä tässä on niin kuin ehdottomasti yhteistyön tekemisen paikka, että tuota, että saadaan hyviä tuomareita sinne ja tuota, se on tietysti organisaation kannalta, sehän on yllättävän iso kuluerä, jos rupeat laskeen siitä, että tuota, sun pitää jostain Liettuasta tuoda sitten 5 tai 6 tuomaria sinne ja tuota, ne on siellä ainakin 2 yötä plus matkat ja syömiset ja muut, niin se, että saadaan paikallisia tuomareita, niin tuota, se on niinku tietenkin kans tosi iso homma tässä, niin tuota, se oli kans hieno asia. Et tuomarit aina yleensä muistetaan, kun nehän on aina tietenkin salaliitossa sitä hävinnyttä ottelijaa vastaan, senhän tietää kaikki, niin tuota, harvoin saavat kiitosta, niin tuota, mun mielestä ansaitsevat nyt kyllä tältä osin. Tuota, joo. Sitten vielä tuosta talouspuolesta sen verran, mitä siellä oli jengiä. Niin tuota, mä arvioin, että jotain 700 ja 800 välillä. Et tuota, siellä oli jonkun verran jengiä, hän kävi sitten tuota anniskelualueella, ettei välttämättä ollut kaikki aina joka hetki niin kuin paikalla se koko yleisömassa, mitä siellä oli. Tuota, mutta mä laskin sieltä tuota lippukartoista, olikohan pari tuntia ennen näiden matsien alkua, että 650 suurin piirtein oli lippuja myyty ja sitten siihen se, mitä sieltä tuli sitten varmaan joku osti kuitenkin tuota oveltakin, niin tuota veikkaisin, että 700 yli, mutta alle 800 niin kuin yleisömäärä, mikä mun mielestä on niin kuin todella hyvä. Toki aina toivois enemmän, että mun oma toive oli niin kuin se plus 1000, mutta varmaan se nyt vähän oli niin kuin optimistisesti ajateltu, että koska tässä pitää muistaa kuitenkin, että toukokuun puoliväli ei missään tapauksessa niin kuin hyvä aika Suomessa järjestää mitään sisätapahtumia, että tuota, et siitä jo ennusti niin kuin moni, että tuota, ei tule onnistumaan, että ei jengi tule enää toukokuun puolivälissä mihinkään tollaiseen. Ja se hyvä sää oli, että se tietysti verotti varmasti niitä tuota, ovelta ostajia. Ja sitten vielä tuota, kolmantena seikkana jääkiekon MM-kisat. Siinä nyt onneksi oli tuota, vain Suomi-Englanti peli, mutta tuota, silti niin kun se, että jos on nyt Suomen peli MM-kisoissa, niin tuota, onhan se nyt aivan selvää, että se vaikuttaa. Et, tuota, on siinä käsityksessä, että tuota, ainakin suunnitelmissa olisi että tuota, tämä King of Kings tulisi ensi vuonna uudestaan. Et silloin toivottavasti saadaan tuota, parempi ajankohta. Et joskus tuota, kevään tai syksyn keskivaiheella, jos tämmöinen järjestettäisiin, niin mun mielestä niin kuin se 1000 lippua olisi ihan realistinen saada. Et tuota, ja varsinkin sitten, että tämä oli ensimmäinen kerta, koskaan ja tuota, sit muutenkin niin kuin edellisestä isommasta potkunyrkkeilytapahtumasta pääkaupunkiseudulla ties kuinka kauan Fight Festival on ollut viimeksi 2013 tuota, ja niin edelleen. No Total Fight Nightiahan on ollut Lahdessa, mutta tosiaan se on kuitenkin eri yleisö Lahdessa, eli tuota, se, että varmasti tuota, ihmiset, jotka on tyytyväisiä ollut, niin tuota, sitten houkuttelee jengiä lisää myöskin, että tuota, mun mielestä niin kuin ensimmäiselle kerralle oikein hyvä tulos toi. Et tuota, ja muualtakin tuli, sen tiedän, meiltä tuli Oulusta muistaakseni 10, siihen iiläiset mukaan laskettuna siis, että osa tuli iistä tosiaan, mutta et täältäkin asti tuli kuitenkin, ja Turusta ainakin tuli bussilastillinen, ja tiedä sitten paljonko tuli omalla kyytillä, ja varmaan Lahdesta ainakin, että tuota, et vetänyt niin kuin muualtakin jengiä. Tuota, ja tosiaan vielä matsit oli sellaisia, että tuota, ja urheilullinenkin taso oli ihan hyvä, että tuota, et mun mielestä ei missään tapauksessa minkään niin kuin, sanotaan keitsien ja
tällaisten kanssa, niin ei tarvitse yhtään niin kuin hävetä sitä, että olisi jotenkin niin kuin huonolaatuisia otteluita tai muuta. Että päinvastoin, että aivan niin kuin mun mielestä minkä tahansa Suomessa järjestettävän kamppailu-urheilutapahtuman kanssa kyllä pystyy ehdottomasti tämä kilpailemaan. Hävetä ei todellakaan tarvi. Eli sellaisia, tästä tuli varmaan pisin jakso koskaan, mitä on tehnyt, mutta asiaakin oli paljon. Ja tosissaan itse tosi positiivisella mielellä tuohon ja toivottavasti tosiaan lähitulevaisuudessa sitten nähdään suomalaisia siellä varmasti. No Lauri nyt varmaan jatkaa ainakin ja Pokki nyt tietenkin, jos hänellä on mestaruusmatsi luvattu, niin sinne ja Danielilla tittelin puolustaminen. Niin varmaan syyskaudella viimeistään sitten nähdään. Toivottavasti saadaan muitakin suomalaisia, jotka oli tässä. Niin ehdottomasti kehotan kyllä valmennustiimejä ja muuta niin olemaan vielä yhteydessä ja tarjoutumaan, että totta kai niin että jos on tarvetta, niin että ollaan käytettävissä. Että heillä kuitenkin, jos melkein parikymmentä tapahtumaa King of Kings järjestää vuodessa, niin kyllä siellä niitä ottelumahdollisuuksia on. Niin lähtee sitten vaikka jonnekin Slovakiaan tai Lontooseen ja Kyprokselle ja Turkkiin ja tietysti nämä Liettuat, Latviat ja mitä kaikkia niitä onkaan suunnitelmissa. Saksaan ilmeisesti myöskin on tulossa syksyllä ilta, niin varmasti sieltä ottelumahdollisuuksia on ja tosissaan niin kuin tässäkin huomattiin, niin että sinne ei tarvitse mennä niinku paistiksi. Et totta kai sillä kotikehäottelijalla on etu, mutta se, että myös vieraskehäläiset voi tuolla King of Kingsin matseissa voittaa, niin kuin nyt nähtiin, että ne ei ole suinkaan mitään niinku nyt huonotasoisissa ammattinyrkkeilyilloissa on, että et siellä niinku on 10 matsia, joista kotikehäottelijat voittaa kaikki ensimmäisen erän tyrmäyksellä tai muuta tällaista kauheata, niin sitä ei tosiaan tuolla ole. Et se on nimenomaan nuo kilpailulliset matsit, tasaiset matsit on se, millä toi organisaatio pyörii, niin ei muuta kuin sinne vaan itseään tarjoamaan sitten. Sellaista, ei mitään. Kiitos kun jaksoit tähän asti kuunnella ja muista laittaa tosiaan kanava seurantaa ja peukuta tätä videota, jos tykkäsit tästä. Saapi enemmän huomiota sitten ja saa vaikka jakaa somessakin tätä linkkiä. Ei muuta kuin seuraavan kertaan. Moi moi!